tervehdys täältä Rovaniemeltä. Me on Jomsi ja tää video on vähän tämmönen erilainen nyt. Tossa huomasin, että tänään päivälleen tulee 6 vuotta täyteen siitä, kun tää kanavan ensimmäinen video on julkaistu. Ja mä ajattelin, että vähän on semmoista juhlan henkeä ilmassa tai no. Sanotaanko, että tuntuu, että ollaan vähän semmoisen käännekohan edessä tällä kanavalla. Tietyssä mielessä. Mutta samalla mä ajattelin, että katsotaan sitä perhana lentokoneet. Niin se on NATO. Katsotaan samalla sitä ekaa videota ja vähän kommentoidaan sitä, että mitä siinä oikeastaan tapahtui ja ei ehkä niinkään sitä kullankaivata, vaan itse sitä videon tekemistä ja mitä silloin ajateltiin ja näin poispäin. Joo, mutta hypätäänhän siihen videoon nyt hetkeksi. No niin, tässä on tää video 6 vuoden takaa. Mä oon tässä minun pojan kanssa, että jos kuulisi myös ääniä, niin se johtuu ihan siitä. Poitsukin saa Jomsa Juniori kommentoida videota, jos haluaa. Ja ihan niin kuin ennen kuin lähdetään pisteessä pyörimään, niin täytyy sanoa, että tämä videohan tosiaan, tämä ei oikeastaan lyö pyörimään saman tien vaan. Ja uskovalla, laita vähän pienemmälle, noin. Tää videohan siis ihan puhtaasti oli sen takia kuvattu, että mulla oli ihan hirveä esiintymiskammo ja mä halusin niinku eroon siitä. Ai, meillä on tuolla tekstitys. No, jätetään se päälle oikeastaan. Hirveä esiintymiskammo ja mä tiesin, että minun tulevassa ammatissa muotoilijana tarvii esiintyä, niin me ajattelin, että harjoitellaan tälle videon kautta esiintymistä ja kuvataan se itselleen. Se oli oikeastaan tekniikkaa, kun mä opin yhdeltä kurssilta ja että me sitten sovelsin sitä käytännössä tuolla Kaareojalla siinä kesällä. Mutta tässä itse asiassa huomaa, että vitsi, että se oli se kamera ihan karmea. Se oli semmoinen Samsungin 360 kamera, se oli minkäännäköistä vakautusta. En mä tiedä oliko siinä, mutta en mä ainakaan sitä päälle ollut laittanut. Ja niin kuin huomataan, tärisee niin kuin viikon juhannuksen jatkuneen putken jälkeen tämä homma tässä. Ihan kauhea tarina. Ja tosiaan tämä oli silleen jännästi aikatauluttu tämä kuvaaminen, että tässä niin oltiin edellisenä kesinä saatu tosi hyvin kultaa, siis ihan älyttömän hyvin. Ja ajattelin, että no nyt on hyvä aika ottaa videollekin vähän sitä hyvää kullankaivuuteen. No totta kai sehän sitten, niin kuin tässä kohta huomataan, niin eihän se tietenkään mennyt ihan nappiin tämäkään homma. 6 vuotta on kulunut ja myös huomasin, että tässä ihan vastikään niin meni 300 videota rikki kanavalla. Ajatelkaa. Mä julkaistu yli 300 videota kanavalle. Kuinka monta oot kattonut? Käyhän vilkaismassa edes puolet, jos et oo kattonut. Tai jos tää on sinun eka, niin tervetuloa tietysti. Siinä niin kuin tuossa videolla, tai äsken taisin sanoa, että alun perin idea oli tosiaan se esiintymiskammon karkotus. Ja sitten jossain vaiheessa, ehkä siinä 2020 tai 2021 vaiheessa se muuttui se ajatus vähän näiden videoiden tekemisessä muuttui. Ajatus alkoi olla, että tehdään niitä sillä idealla, että ne mahdollistaisi lisää kaivamista, koska kulon huuhonta ja kulon etsintä ja varsinkin uusien paikkojen tutkiminen on aika tyyristä puuhaa silleen, että se vaatii paljon aikaa ja yleensä polttoainetta ja no ylipäätään aika paljon semmoista järjestelyä resursseja. Että se ei ole ihan tosta vaan lähteä yleensä. Tai ainakaan mulle. Ja nyt entistä vaikeammin. No, kun sitten miettii, että on 300 videota julkaistu ja nyt on tilaajia tämän videon kuvaamisen hetkellä. Muistaakseni, onkohan tämä 3180 jotakuinkin. Plus miinus 110. Ja ja 300 videota, niin sehän meinaa sitä noin 10 tilaajaa per video. Katselulukuja itse asiassa en nyt muista, mutta ne taitaa pyöriä siinä 17 000 pintaan per kuukausi. No, miksi mä näitä lukuja tässä selittelen tai luettelen on se, että kyllä se on tämä ajatus siitä, että tätä
YouTubettaminen, näiden videoiden tekeminen tukisi tätä kullankaivuuta, niin se on osittain toiminut ja osittain ei ole toiminut. Että kyllä tässä niinku on jotain parantamisen varaa, sillä toki näin sisällön tuotteena vähän kattelee ympärillensäkin, että mitä tapahtuu YouTubessa ja somessa muualla. Ja jotenkin sitä vähän ihmettelee, että on niinku tosi lahjakkaita uusia tyyppejä tullut sen jälkeen tekemään samassa tästä sisältöä, mitä minä teen. Ja aika lailla tuntuu, että ne katseluluvut ja näkyvyys on yhtä isoja tai isompia. Joten täytyy tarkoittaa, että meikä sisällössä jotain vikaa. No joo, tässä on siis tässä mökin viereisellä kurulla, jota sanotaan paskakuruksi, koska siinä on tuo paskamökki. Ja menee tämmönen mönkijäreitti tosiaan, niin siitä oli kaiveltu pitkän aikaa ja siinä oli jo silloin kauan sitten, kun mä olin tullut, niin ihmetellyt, että siinä on tämmöisiä kaivantoja, mitä tässä nyt näkyykin. Ja tässä videollakin näköjään kommentoi sitä. Niistä oli vähän vaskailtu ja pikkusen merkkejä saatu, mutta ei ollutkaan hyviä. Mutta sitten kun tultiin tuohon mökin kohdalle, niin siinä olikin älyttömän hyvää pätkä kaivamatonta maata. Tässä näkyykin. Niin näkyy. Just tommonen hieno grammainen kultahippukin löytyi siitä. Ja sen jälkeen löytyi vielä 0,5 grammaa ja koko joukko 0,3. Ihan älyttömän. Tuosta niin no joo, se ei tässä videolla, mutta tästä myöhemmin sitten kaiveltiin niin yhteensä tästä mökin vierestä niin pikkusen vajaa 100 grammaa kultaa. Että se oli kyllä älyttömän hyvä. Pikkupätkä. Mutta joo, kylläpä tuossa näkyy hyvin maisemointityötä, mitä ollaan tehty. Ja nyt 6 vuotta myöhemmin tuohan on ihan täysin kasvanut ja umpeen tuo roihko, montoreuna ei juuri erota siitä. Ja mutta jännä kyllä tämä vanha mönkiäurä näkyy edelleen, vaikka sitä nyt ei kyllä käytännössä kukaan enää kulje. Ja joo. Mulla häirittää edelleen tuo kamera, mutta tosiaan siinä on hieno esimerkki taas siitä, että miten pitkälle teknologia on tullut, että kun nyt me kuvaan GoPro 9, joka muuten alkaa osoittamaan väsymisen merkkejä, siinä alkaa olla vähän kaikennäköistä ongelmaa. Ja pitää ehkä katsoa, jos senkin vaihtaisi, jos tässä rahaaksi muuttuisi jossakin kohtaa, niin vaihtaisi uuteen parempaan versioon. Ja tosiaan tuo paskamakki, mikä nyt tuossa näkyy, niin se on ensimmäinen rakennelma, mikä tänne rakennettiin 2003 minun veljen kanssa. Ja se on itse asiassa alun perin jostain mökiltä Lemmenjoelta. Me nyt se on päähän, että oliko se siitä. No, kuitenkin se on yhdeltä mökiltä ostettu ja räjätty kelkalla tänne sitten. Ja vissiin tämä minun Jomsen Jinerikin tykkää tästä videosta, kun se ei kommentoi mitään. Tuijottaa vaan sitä. Vähän tuossa puhkuja puhisee. Mutta joo, niinku pitkälle ollaan tultu näiden videoiden tekemisessä, että tässäkin, en mä tiedä, ehkä joku tykkää, tai niin, te olette sanonutkin muutaman kerran, että joku tykkää, että on vähän tämmöinen hitaampi ja seesteisempi leikkaustyyli, mutta kyllä valitettava fakta on se, että tilastot puhuu sitä vastaan, että ne on kun video on tämmöinen pitkä yhdellä kohtauksella kuvattu, niin aika usein ihmiset lähtee kelaamaan sitä ja sitten YouTube katsoo, että okei, tämä on tylsä video, että ei suositella sitä uusille katsojille ja sitten se jää monelta näkemättä. Niin joo, tosiaan tällä reissulla oli Mr. Majaniemikin jo mukana, joka tälläkin ja viime kesälläkin on ollut vähän nyt reissuilemassa. Ja Majaniemehän me on tutustunut kauan sitten noissa elokuvahommissa. Olen tehnyt tosiaan semmoisia lyhyitä elokuvajuttujakin joskus aikoina ja edelleen vähän niin kuin yritän pysyä loopissa mukana, jos jotakin tarvii, kun me osaan tehdä jonkun verran tehosteita ja tämmöistä erikoisgrafiikkaa. Tosin nyt ei ole vähän aikaa tullut tehtyä mitään, mutta niin kuin kykyä löytyy jonkun verran. Mutta joo, tässä oli aika hauska, niin tässä näkyy tämä monttuja, niin tuo oikean puolella oli aivan tyhjä ja vasemman puolella tuo pikku reikä, niin siinä oli merkki, että se on niin jännä, miten lähellä voi mennä ohi. Ei se nyt kauhean hyvä ollut tuo pikkureikäkään, mutta ainakin se osoitti, että siinä on kultaa. Ja sitten taas toiselta, kun ajattelin tästä joku vähän matkaa tuonne alaspäin, niin siellä sitten taas se olikin ihan pirusti paljon kultaa, että sieltä sitten löytyi huomattavasti paremmin. Jaha, niin. Juniorikin sanoi sanansa, kultaa. Ja tässä näkyy tosiaan tämä rännikombo, meillä oli tämmöiset nämä iänikuiset vanha puurännit. Se on mikrofoni, älä koske siihen. Niin.
Ja tuo oli, niin kuin näkyy, niin tuo maa on tuossa ohuutta, sitä ei ole kuin 30 senttiä ja sitten tuleekin jo pohjakallio, joka on semmoinen puolilaho levy näkkileipäkallio, ja sieltähän sitä tosiaan piipperillä löytyikin näitä kultahippuja ja se oli tosi mukava, kun se oli eka kertaa se piipperi tuolla reissussa ja heti onnistuttiin sillä löytää juttuja. Mä laskin vähän tätä poitsua tästä alaspäin ja tosiaan niin se mikä tässä on jännä, kun täällä rännitellään, tästähän on ojalle linnuntietä ehkä joku 50 metriä ja nousua on jonkun verran, niin tuo paloletku, mitä käytän, niin sitä taisi olla peräti 60 metriä vai oliko peräti 80 metriä ja jouttu vetää tuohon, että se ylsi. Ja kun se tulee 20 metrin kiepeissä, niin jouduin tekemään sille, niin tietenkin viimeinen kiepi saattaa olla, että tarvit just 2 metriä, mutta kun ei millään saa veettyä tiukemmalle sitä edeltävää 60 metriä, se on pakko lisätä se yksi 20 kieppi siihen, ja sitten sieltä joutuu juoksutaan jonkun koivun ympäri, tai ei ympäri, mutta niin takkaa, että saa pidemmälle kaarelle. Ja se oli aina vähän semmoista säätöä. Siinä uudessa terveyshännissähän lisättiin siihen perään semmoinen pikkuinen oikein jyrkästi taittuva letku, just sitä näissä kaivuissa opittua, että joskus se tulee niin uudesta kulmaa se siis miksi mä puhun koko ajan polttoa, siis paloletku. Joo, hetkeksi pysäyttää, tuli ihmisiä vastaan. Niin, että videossa on selvästi jotakin parantamisen varaa, kun luvut on tämmöiset, että odotukset kasvulle oli vähän isommat. Ja sitä on tosi vaikea silleen oikeuttaa tätä valtavaa aikamäärää, joka kuluu näiden videoiden tekemiseen. Puhumattakaan, että niidenkin valmistaminen itse asiassa syö rahaa kameroiden, vehkeiden, polttoaineiden muodossa. Mutta ainakin se hyvä puoli siinä, että näiden videoiden tekeminen pääasiassa on ollut tosi hauskaa. Ja mut joo, mihin tästä nyt on menossa? Sitä pitää vielä vähän miettiä, mutta katsotaanhan vähän sitä toista videota vielä tässä. Ja kuva jatkuu. Tuossa näkyy tosiaan tuo meidän mönkiä ja siinä on pihalla niin noita ramuja, mitkä oli jo lähtövuorossa tuolloin. Tuo mönkiä, en nyt muista, että oliko se tuossa tallessa niin vain parkissa vai oliko se niin jotenkin käytössäkin. En muista enää mikä sen tarina oli, mutta mulla ei ainakaan siihen silloin tainnut ajoluppaa olla, että se oli varmaan siinä. Jaha, niin. Eikö ollut hyvä juttu? Joo, ei ollut luppaa. Ja sitten nuo lekaharkot, mitä tuossa näkyy, tai mitä nuo ikinä onkin, ne oli tosiaan tuossa naapurin mökin ei mökin, tai se väliaikaisen kevyen rakennelma jalaksi menossa. Ja oli talvella jo dumpattu tuohon ja siihen oli jäänyt. Se oli vähän semmoinen erikoinen ratkaisu, että siinä tuossa pihalla on ihmeromua ja sitten on tekin minun omat vehkeet tuossa, mikä on kanssa sitten pilkottiin myöhemmin. Ja hitkaan, pilkottiin kyllä tällainen reissulla. No niin, ja toi äskeinen minun höpötysosa kuulosti niin kamalan negatiiviselta. Jaa, minnehän minun pitää nyt mennä. Ollaan vähän tämmöisessä tienristeyksessä. Täytyy kuitenkin muistaa se, että mitään tätä, mitä tässä on nyt 6 vuoden aikana tehty, niin ei olisi onnistunut ilman teitä katsojia, koska eihän näitä videoita kukaan olisi jaksanut tehdä, jos ei niitä joku katsoisi. Se on vähän sama juttu kullanhuudossa, että ei sitä kultaa kannata kaivaa, jos ei sitä löydy. Ja se on tietenkin kysymys, että paljonko sitä pitää löytyä, että se kannattaa. Tai niin. Ja sen lisäksi täytyy kyllä osoittaa isot kiitokset tälle lähitiimille, joka näillä videoillakin piipahtaa tosi monesti ja tukee tää homma omalla tavallaan. Jannelle ja Majaniemelle ja Artolle ja liikaa nimiä, no minun siskolle Paukulle, oikeastaan koko lähisuvulle ja varmaan unohtui, niin tietenkin Villelle ehdottomasti isot kiitokset tukemisesta ja tämmöisestä, että mihin tässä nyt ollaan menossa sitten. No mä voin nyt jo sanoa, että videomateriaalia tällä hetkellä
juurikin isolta kiitos kuuluu Jannelle ja Villelle, joka on nyt tämän kesän 24 lomittanut minua ja kuvannut naruskalla paljon juttua. Niin materiaalia on nyt jo kesäkuuhun 25 asti valmiina. Että ainakin sinne asti pystytään julkaista ilman mitään ongelmia luultavasti. Ja siitä ajatus tietysti, tai toive olisi, että minä pääsen itse kans työmaalle jo sitten kesällä 25. Mutta nyt täytyykin sitten tipattaa vielä tää pommi, tai tietenkin tässä ei ole kauheasti mainostettu, niin tää minun poikahan syntyi tuossa viime marraskuussa. Ja tietääkin jo, että siinä oli vähän komplikaatioita. Tai no itse asiassa sen synnytyksen niinkään mitään, mutta tässä pojassa niin semmonen pieni ongelma nimeltä nehi, joka on tämmönen keuhkojen vajaava toimisuus. Ja se nyt on, ei mitään kauhean vakavaa ilmeisesti sinänsä, että ei nyt suoranaisesti henkeä uhkaa, mutta tekee vähän lisää työtä, kun meidän pitää vanhempien valvoa, että pojan henki kulkee. Ja se on aika kovasti kuormittanut tämän kesän niin kuin vielä ekstreena tässä kaiken päällä. Ja nyt tietenkin pelko on se, että vaikka tosin odotukset on hyvät, että se paranee. Tänään meillä on kerrottu yleensä vuodessa siitäkin, kuin pienet lapset kasvaa ulos. Se on aika hyvin harvinainen, mutta joo. Niin pelko nyt on tietysti se, että mitäs jos ei se meekään ohi ensi vuoteen mennessä. Niin mitä sitten tapahtuu? Se voi olla, että meikän ura alkaa olla silleen paketissa. Ja joo, pohditaanpa tätä vielä hetki ja kurkataan vähän sitä toista videota. Mutta joo, kelit oli kyllä tuolla reissulla makia, ja sitten tosiaan Janne ja Teemuhan kävi kans piipahtamassa tuossa ja saatiin kaivettua hyvin pitkä tommonen pätkä ja siitä tuli koko ajan tasaisesti sille ihan ok kultaa, että ei niinku silleen ärsyttänyt tai ketuttanut mitenkään hirveästi. Ja tässä näkyykin Teemu ja Janne, ja tosiaan Jannehan nyt onkin näkynyt paljon videoilla ja tulee näkymäänkin varmaan vielä videoilla paljon. Ja Teemu on nyt sitten jossakin päin Ivalonjoella appiukkonsa tontilla vähän kaivelee ja sitten sen puolisohan voitti juuri Euroopan mestaruuskisat vaskaamisessa viime vuonna ja nyt on siellä käsittääkseni myöskin jälkikasvua tulossa, että onnea vaan sen Teemun suuntaan, että sieltäkin tulossa sitten uutta sukupuolta. Tässä on näkyy pohjakallia tosiaan kivasti. Se on jännä, miten se, kun se kuivuu, niin se muuttuu ruskeaksi, tasaiseksi, harmaaksi, massaksi, mutta sitten kun se kaivat sen, niin se on aivan niin kuin, se kyllä puistettiin huolella ja harjattiin ja piipattiin, että sinne ei varmaan jäänyt mitään. Mutta sitten kun se vähän aikaa auringossa on, niin se jotenkin niin kuin aukeaa se kallio ja huokostuu ja rapistuu niin kuin ihan silmissä. Ja tosiaan tässä jännä, tässä on tämmöinen pomppu, missä se on kovempi ja heti sen perään tulee tosi pehmeä kohta. Sitä kallista vähän niin kuin muuttuu hiekaksi. Et sen tunnistaa vaan siitä, että se on lapioidessa semmoista niin kuin cornflakesia tai semmoista ihmeen rouhetta. Ja sen sisästä ei aiemmin kaivettiin vuonna 2017, kunhan se oli, niin vissiin kuution verran rännitettiin sitä cornflakesia siitä paikkaa, missä oli tosi hyvistä kulta, niin ei siinä mitään ollut. Et ei se kyllä sen sisään ole mennyt, että kyllä se silti siitä pinnalla on, kun siinä on semmoinen vähän niin kuin savikerroksen tapa, niin ihan siinä cornflakesin päällä, niin, tai näkkileivä, niin kuin me sanotaan monesti, niin että melko hyvällä omalla tunnolla voi olla, että niin kun tulee tämä rouhekerros, niin saa olla varma, että eiköhän tässä ollut pohjakallia, että sen voi sitten jättää hyvällä omalla tunnolla kaivumatta sen pitemmälle. Mutta yksi jännä juttu näissä vanhoissa videoissa on kyllä se, että me muistan, että me silloin ajattelin, että ei sitä kultaa kannata näyttää, kun eihän sitä, niin kaikki sitä näyttää. Ja silleen niin yritän kuvata tätä muuta kuin sitä kultaa, että ehkä kun tätä ei ikinä näe YouTube-videoilla, tai näin nerokkaasti me sen silloin aikoinaan päättelin. Näin jälkeenpäin tuntuu pöljältä, kun tietää tilastojen mukaan, että aina kun videolla näkyy kultaa, niin siinä on semmoinen katsojapiikki siinä kohtaa. Että kyllä ihmiset tykkää katsella. Ja miksi ei tykkää? Se onhan se täysin järkevää, että kyllähän niitä aarteita on kiva katsella. Jostain syystä jännästi tässäkin monta grammaa löydettiin, mutta filmillä ei näkyä yhtään hippua
En muista, oliko tässä. No olihan siinä se Grammanen hippu edelliseltä vuodelta, mutta niinku silleen niinku jännä, että on filosofia muuttunut, tai että se jännä ajatus on silloin alun perin, että ei sitä kultaa kukaan halua katsoa. Jaha, jokos juniori alkaa kyllästyä. Kato, tuonne pitäisi päästä meidän. Älä syö se on mikrofoni. Missäs vaiheessa videota meillä on menossa? Itse asiassa yli puolen väliin. Niin joo, tää on 28 minuuttinen video, että noiden videoiden kestosta on ollut paljon kanssa puhetta kanavalla, että nythän me on niinku tehnyt vähän silleen niinku ajatellut, että semmoinen 8-10 minuuttia on semmoinen aika hyvä mitta, jos mennään sen alle, johtuen siitä lähinnä, että jos ei vaan ole yksinkertaisesti tapahtunut mitään mielenkiintoista, niin ei sitä tylsää kuvaa kannata näyttää, vaikka sitä yleensä on kuvattu tunterinen, parikin saattaa olla. Ette te tilastojen mukaan jaksa katsella niitä jotakin höpötyksiä, mitä me höpötteli jostakin ihmeen kivikasasta, että no tässä tämmöinen on. Jos ei se niinku oikeastaan johda mihinkään tai liity lopulta mitenkään siihen päivän muuhun meininkiin, niin mä olen niitä leikannut pois sitten kylmästi ja ainakin se tuntuu toimivan kuin niin sanottu AVD, mikä tarkoittaa se on tämmöinen metriikka näille videoille, joka kertoo, että kuinka ison osan videosta katsoja katsoo, niin se on noussut huomattavasti, sanotaanko muutamassa vuodessa, kun on tuo editointi parantunut, tai parantunut kai subjektiivinen. Toiset tykkää toisenlaista videosta, toiset toisenlaisesta. Mutta tässä nyt ollaan silleen YouTuben orjana kyllä, että täytyy yrittää vaan haalia niitä katsojia mahdollisimman paljon. Ja niitä halutaan sillä lailla, että tehdään suurelle massalle viihdyttävää videota valitettavasti. Jos me itse saisi niinku päättää ja olisi silleen niinku, tai saanhan minä päättää, mutta jos se olisi linjassa niinku tavoitteiden kanssa, niin mehän melkein leikkaamattomalla laittaisin kaikki vaan peräkkäin. Siellä on semmoinen tuntereisen parin setti joka päivältä, mutta siinä on kyllä niin paljon semmoista tyhjänpäiväistä juttua. Niin joo, mehän tosiaan löytiin joku tuommoinen tai hylsyjä tuolta, mutta eipä niitä löytynyt edempää, eikä niistä oikein selvinnyt mitään, niin eipä niihin ole palattu sitten. Olisi kyllä kiva käydä uudelleenkin piippaamassa vähän reliikkejä joskus, mutta yleensä kun tulee se hetki, että on vapaa-aikaa, niin sitä tulee mentyä sitten kaivaa kultaa. Et kun jos se on sen välillä, että me etsii peltipurkkeja vai huhtamaan kultaa, niin kyllä te tiedätte vastauksen siihen, että mitä silloin kantsii tehdä. Joo, nuo lasit, aurinkolaiset muuten oli ihan hauskat, niin ne tämän reissun, muistaakseni oli tämän reissun lopussa, niin sulas mulla päähän, mä en tiedä mikä, ne oli joku Lidl muistaakseni, kun halva tarkasti, niin se oli semmoinen pehmuste tuossa yläosassa, ja aurinkolla säällä, niin se jotenkin muuttui semmoiseksi liisteriksi siitä ja semmoinen rantu keskelle ottaa. Se oli todella kummallinen. Mulla itse asiassa tallessa kyllä vielä lasit, koska ne on hyvät siitä, että niissä on semmoinen takaremmi, niin ne saa talvella pipon päälle. Ja tosiaan tässä sitten näkyy tätä isommin kaivettiin tätä kurvelusta. Ja tuolla on edelleen muuten tuo alue tuossa, niin siinä on edelleen on tekemätön työmaa. Että me on ihan varma, että siinä kyllä sitä kultaa, mutta me ei olla vaan uudelleen päästy siihen häntään kiinni, vaikka me ollaan yritetty vähän sinne sun tänne niin tuikkien reikiä, niin ei vaan löydy. Ja kaikki eri mukaan tuoltahan sen täytynyt tulla, kun sitä siinä alempana oli niin kamalan paljon sitä kultaa. No joo, kuitenkin täytyy katsoa tulevaisuuteen sille optimistisesti. Ja mä oon vähän miettinyt tässä, että mitä, niin kuin mä aluksi sanoin, että se ihan alun perin koko videoiden teon homma oli se esiintymiskammasta eroon pääseminen. En mä tiedä, onko me vieläkään parantunut ihan täysin siitä, tai päässyt eroon. Vähän ruolteltaan kuitenkin tämmönen erakko ja introvertti, jos näin voi sanoa. Ja sitten se tosiaan oli seuraavaksi, että nämä videot tukis sitä kullanhuuhdontaoperaatiota ja toimintaa. Ja siinä jossain määrin onnistuttu ja jossain määrin ei ole onnistuttu niin hyvin kuin haluttu. Ja nyt eletään vielä tavallaan sitä vaihetta. Mitä seuraavaksi? Tai mikä on niinku se, onko se päätepiste kanavalle tai mihin kaikki on menossa? Niin. Mä sanoisin, että ainakin minä olen näin sitä ajatellut, että siihen asti olisi
tavoite vetää vähintään, että saadaan naruskalla selvyys siitä kullan määrästä. Ja vielä parempi olisi, jos se saadaan tehdä jonkinnäköisen koneellisen kaivuun avulla. Eli mä haluaisin ehkä semmoinen viimeinen hurraa huuto tälle kanavalle olisi se, että olisi yhden kauden eli yhden kesän videot konetyömaalta. Ja tässä nyt on vielä sekin tietysti, että mä joutun alkaa miettiä sitä, että Lemmenjokihan on niinku hiipuva tähti jo. Siellä vaan ei enää pysty toimimaan. Ja mä oon alkanut katselemaan muita maita ja aika kovasti, että pitääkö siirtyä ja mitä se tarkoittaa ja näin poispäin. Ja siinä on joutunut miettimään sitä, että pitääkö Jyri alkaa katsomaan Tankavaarasta tai jostain Ivalojoki, Sotajoki, Kutturäseudulta, jostakin sieltä päin tonttia, mutta me sitä mietin, että kun se periaatteessa täyttää Karjan standardin ja me vähän luulen, että niin hyviä kultapaikkoja ei enää siellä maha olla, ainakaan semmoiseen hintaan, mihin mulle irtoaisi lohkasta, lompakosta, palasta enää. No, mutta vilkaistaanhan videota vielä välissä. Niin. Juniorikin on sitä mieltä, kääntäpä juniori toiselle puolelle, niin sillä on uudet maisemat saa katsella. Niin, jos se malttaisi vielä hetken. Mutta tämmönen on tää. Nyt täytyy kyllä kurkata, että missä vaiheessa me mennään videota. Vielä on matka. Joo. Lasketaanpa tämä lattialle, jos se viihtyisi. Niin, menikö lattialle. Mutta joo, tuossa näkyy hienosti näitä virityksiä, mitä meillä joskus ranneissa on. Tuommoisella metalliputkella on laitettu ränniin tuo palolet, kun vesi kulkemaan, että se niin kuin ei tule liian teräviä kulmia. Niin, se nimittäin näkyy heti tuossa nostossa, kun on niin kuin sanoin, se tulee tosi kaukaa tuo vesi. Ja se huomattiin, että kun noin korkealle nostetaan, niin se pumppu sai olla täysillä. Ihan, jos kuuluu taustalta outoja ääniä, niin se on tuo juniori tuossa heittelee muovipalikoita. Mutta joo, tuossa on niinku tuo alue edelleen, aika lailla tähänhän tämä jäi tämä monttu tästä ja siinä tilassa se melkein edelleenkin on. Taittiin sitä jatkaa vielä jonkun matkaa seuraavana vuosina, mutta se on hyvin outo paikka, kun se tuntuu, että siinä kultaa on, mutta sitä ei meinaa rännillä saada. Se on jotenkin niin levällään tai silleen hajallaan siinä se kulta. Ja sitten sen lisäksi siinä pohjakallion päällä on tosiaan, niin kuin tässä videollakin mainitaan, niin semmoinen ihan järjettömän kova savikerros. Se on niin kuin betonia, että siihen täytyy joku erikoistyökalu. Iso hakku on vähän turhaan raskas ja hankala, että mietittiin, että jos terottaisi petkeleen vaan semmoiseksi piikiksi, niin, tai ikään kuin keihäs, se olisi varmaan paras työkalu. Että kun sitä on niin paljon, että ei sitä kangellakaan jaksa pieksää, koska se on joka hemmetin senttimetri hakattava, niin se pitäisi olla se työkalu kevyt, mutta että sillä pystyisi hajottamaan sen saven siitä kallion päältä ränni. Joskin siinäkin jäi vähän epäselväksi silloin muistaakseni se tutkimus, että onko siinä myrskotussa savessa edes kultaa sen verran, että sitä kannatteen purkaa. Niin kuin sanoin, tässä olisi niin paljon tutkimista, että tuo on yksi niitä paikkoja, missä niin Karjalla vielä periaatteessa voisi vielä kultaa olla. Tai siis semmoista helposti saavutettavissa olevaa kultaa. Toki tämä koko pätkähän kaivittiin äkkiä pois just siitä syystä, kun joo, no niin, eli niin kuin tekstityskin sanoi viimeinen päivä, että ollaan lopeteltu kaivut ja varmaankin kerrotaan tässä vähän hommia. Tosiaan niin, edelleen hämätä, että kun ei hippuakaan kultaa näytetty tässä ekalla videolla, vaikka sitä tuli muistaakseni 20 grammaa. Tosi hyvin. Itse asiassa mä voin ehkä katsoa, jos mä löydän valokuvan tuolta reissulta, ja mä laitan sen tähän vierelle johonkin näkymään, että näette, että kyllä sitä kultaa tuli, mutta tosiaan niin se jotenkin jännä, että mä oon silloin ajatellut, että se on hyvä idea olla näyttämättä sitä kultaa, mutta ei voi ymmärtää kaikkea. Tuossa näkyy taas maisemointi, nyt on maisemoitu tämä koko kurva aika lailla, ja kuvitelkaa, että tuosta pätkästä on melkein tosiaan se 100 grammaa raapastu.
Tai no ehkä 50 tässä vaiheessa vasta. Että sehän jatkuu vielä myöhemmin se monttu tuonne alaspäin. Siitä tuli vielä monta kymmentä grammaa. Ja tässä on, niin kuin näkyy tässä vasemmalla tämä hirveä röykki, niin siinähän on vanhojen miesten kaivanto, niin me tietenkin ei sekannuttu siihen, että heitettiin vaan siihen jätettä päälle, tai lainausmerkissä tämmöistä jätettä, siis eli annotonta maata ja pintamaita ja kiviä ja tasoiteltiin se. Ja se on itse asiassa vieläkin vähän maisemointi kesken, koska mä oon yrittänyt vähän pihaltaan, niin kun tulee jotakin biojätettä, roskaa tai oksasilppua, niin kantaa siihen, että se vähän peittyisi, mutta tuo on jostain syystä sellainen paikka, että tuuli pyörii siinä kovasti, niin se on vähän nihkeästi kasvanut se pintamaa takaisin siihen. Mutta joo, tosiaan tuossa jatkettiin tuolta monttua jonkun verran. Ja se mikä tässä oli outoa, että se, niin tästä, nyt kun tuonne ylämäkeen kohti näytti, että siellä olisi paremmin sitä kultaa, mutta sitten koemontut niin taas sinne päin, niin ei antanut selkeää vastausta. Se vaan jotenkin katoaa ja hajoaa tässä se kulta, että niin tuohon mutkaan asti niin tuli ihan hyvin, mutta sitten se vaan niin lakkas tai katosi. Ja se on täys mysteeri vieläkin, että miksi ja mihin se meni. Tuota. Mitäs muuta? Joo, mutta hemmetin mukava kesä oli kyllä siltikin ja oli kiva kaivella Majanimen kanssa. Ja no ei, kun olihan täällä kultakuva. No niin. No tässä näkyy vähän sen mitä tuli. Mutta joo, pieniä oli kyllä no hippuset loppupeleissä. Joo, ja tosiaan tuossa menee siihen aikaan vielä meni karjeen varten pitkin tosi paljon mönkijöitä. Nyt kun konekaivu on loppunut ja ne ei enää tee huolta ja toistensa valtauksille, niin se huomattavasti vähentynyt. Tuo ajelu tuossa, niin ei enää tai menee siinä vieläkin mönkijöuraan, mutta se ei ole enää hirveän kovalla käytöllä. Itse asiassa taitaa olla jopa, että poromiehet käyttää sitä jo enemmän. Joo, ja tässäkin sanotaan kivien riminä koneita kuuluu, mutta ei kuulu enää. Nyt on kyllä 6 vuotta myöhemmin, niin Lemmenjoki on kyllä todella hiljaiseksi muuttunut. Tämmöinen juttu, ja mä en oikein tiedä mitä muuta tuossa sanoisi, että pitkä tarina lyhyesti, että 6 vuodessa ollaan tultu pitkälle. Harmittaa tietysti se eniten ehkä, että silloin ihan alussa tuli parhaat kullat, ja nyt on viime aikoina ollut kyllä niin kuin karjaa siis tosi heikkoja. Mutta ollaan tultu pitkälle, varsinkin kun katsoo näitä uusimpia videoita ja vertaa niitä noihin ensimmäisiin. Ainakin minun mielestä ne on teknisesti ja laadullisesti ja sisällöllisesti parempia, vaikka niissä kultaa huomattavasti vähemmän onkin. Mutta joo, tämmönen 6-vuotisspesiaali. Toivottavasti olette nauttinut, jatkatte nauttimista ja nähdään vielä monta vuotta toivottavasti touhua, mutta niin kuin sanottu, ollaan aika vahvoissa tienristeyksissä nyt. Vaikea sanoa, että mitä tulee tapahtumaan. Mutta ei mitään. Seuraavaksi jatketaan vielä nyt sunnuntaina, niin nyt vai sitä seuraavana sunnuntaina. Jatketaan Nöyskan touhuilla vielä pitkä tovi ja ei mitään. Mukava kun oot ollut mukana. Morjens.